Joo, mä oon Heli Sisko Helmisaari ja toimin täällä yliopistossa metsämaatieteen professorina. Mun nimi on Marjo Palviainen ja olen yliopistotutkijana täällä Helsingin yliopiston metsätieteen osastolla. Et metsähän on loistava kierrättäjä, kun nyt ollaan kiertotalouden kurssilla. Et jos ajatellaan ravinteita, jotka on puun elämälle elintärkeitä hiilen lisäksi, niin ravinteet otetaan maasta ja sitten käytetään kasvuun eri osissa puuta ja sitten ne palautuvat maahan karikkeessa yleensä syksyllä. Ja taas sitten hajoituksen kautta tulevat uudelleen kiertoon. Ja jos tästä kierrosta poistetaan jotakin, niin sillä on sitten voi olla haittavaikutuksia. Ja meillä Kangasmailla niin voimakkaimmin puuston kasvua rajoittaa typen puute. Sitten taas turvemailla enemminkin fosforin ja kaliumin puute. Eli siinä mielessä erityisesti typen saatavuus on tärkeää Kangasmailla. Mitä niiden ositteiden mukana lähtee sieltä alalta? Hakkuutähteitä, jos viedään, niin kuin meillä eniten Suomessa korjataan juuri hakkuutähteitä, niin neulasissa ja lehdissä on erittäin paljon kaikkein tärkeintä ravinnetta, joka on typpi. Ja jopa kuusikoissa päätehakkuussa voi poistua satoja kiloja 400 kiloon saakka typpeä hehtaarilla, joka on valtava määrä. Ja männiköissä sitten noin puolta vähemmän, mutta jos koko puusto poistetaan, se tarkoittaa merkittävää ravinnehävikkiä siitä ekosysteemistä. Eli todellakin puulajien välillä on myös eroja, eli tosiaan kuusen latvus on paljon suurempi kuin männyn latvus ja sen vuoksi sitten kuusikoista poistuu myös enemmän ravinteita, jos hakkuutähteet korjataan. Ja myös tämän korjatun puuston ikä vaikuttaa siihen, että nuoremmassa metsikössä suhteellisesti suurempi osa biomassasta on latvuksissa. Ja Suomessahan korjataan hakkuutähteitä sekä harvennusmetsistä että päätehakkuussa. Ja tutkimme jotain, olisiko vajaa 10 vuotta sitten pohjoismaisen ryhmän kanssa sitä, että mitä 20 vuoden jälkeen hakkuutähteiden korjuusta tapahtuu metsikössä. Toisin sanoen, miten puuston kasvulle käy. Ja tulokset olivat sen suuntaisia, että noin 10%, vähän yli 10% kuusikoiden kasvusta, niiden puiden, jotka olivat harvennuksessa jääneet jäljelle, niin väheni seuraavan 20 vuoden aikana. Ja sitten hieman alle 10% mäntyjen kasvusta, koska juuri tämä elintärkeä ravinne oli vähentynyt runsaasti siinä hakkuutähteiden korjussa. Tämä on johtunut siihen, että ainakin Suomessa meillä on hakkuutähteiden korjuuohjeissa, Tapion hyvän metsänhoidon suosituksissa huomioitu tämä ja enää ei juurikaan korjata harvennusvaiheessa varsinkaan kuusikoista hakkuutähteitä. Ja tosiaan näissä metsänhoitosuosituksissa on suositeltavaa, että noin 30% näistä hakkuutähteistä jätetään sinne alueelle. Ja tietenkin olisi hyvä, jos ne voitaisiin jättää sinne mahdollisimman levälleen, eikä vain kasoihin. Eli sitten sieltä ne neulaset pääsisivät varisemaan ja sitten ne ravinteet jakautuisivat tasaisemmin sinne kasvupaikalle. Mutta tämä ei monesti ole teknisistä syistä tai taloudellisista syistä kuitenkaan mahdollista. Mutta että osa biomassasta aina pyritään jättämään. Eli entä sitten nämä juurikoiden? Kantojen korjuuhan alkoi Suomessa noin vajaa 10 vuotta sitten ja alussa korjattiin varsin runsaasti, mutta nykyisin on hieman vähentynyt kantojen korjuu ja siinä on monia syitä. Ja jos nyt ajatellaan ekosysteemin kannalta, niin ehkä kaikkein merkittävin haittavaikutus on se, että lahopuu vähenee metsästä. Et kannothan on ollut tärkeä lahopuussa viihtyvä eliöstön elinympäristö ja se on ollut hyvin niin kuin negatiivinen vaikutus. Sitten tietysti fysikaaliset vaikutukset, niitä me ollaan tutkittu, että maan pinta häiriintyy paljon enemmän silloin, kun kannot korjataan ja sitten yleensähän kuusikot varsinkin, joista kantoja korjataan, niin ne sitten vielä muokataan. Ja tämä on tietysti merkittävä, siitä voi aiheuttaa eroosiota ja tämän tyyppisiä ongelmia, varsinkin jos ollaan lähellä vesistöjä. Sitten on vielä ravinnepuoli. Mikäli nämä kannot sitten jäisivät sinne hakkuuaukolle, niin ne tiedetään, että ne hajoaa hyvin hitaasti. Eli ne on metsässä todella pitkäaikaisia hiilivarastoja.
Eli vielä noin 40 vuodenkin jälkeen kantojen hiilestä on jäljellä vielä noin 20%. Eli jos ajatellaan, että ne poltetaan energiaksi, niin siinä tapauksessa se niiden sisältämä hiili on välittömästi ilmakehässä. Ja tästä maaperävaurioista ollaankin oltu huolissaan ja sitä ei kantojen korjuuta ei sen takia suositella sitten esimerkiksi pohjavesialueille. Ja metsän ravinnekierrossa näillä kannoilla, niin kuin myös muulla lahopuulla, on hyvin mielenkiintoinen merkitys. Eli ne toimii tällaisina typpinieluina myös hajoamisensa aikana. Eli lahopuusta elävät mikrobit voivat sitoa ilmakehästä typpeä siihen lahoavaan puuaineeseen. Ja sitten myös nämä lahottajasienet voivat siirtää maaperästä typpeä tähän lahopuuhun. Ja tällä on sitten ajateltu, että sillä voi olla niin kuin tällaisilla hakkuuaukoilla tärkeä merkitys, että se vähentää näitä typen huuhtoumia vesistöön silloin, kun siellä vielä kasvillisuuden ja taimikon ravinteiden otto on pientä. Ja sitten totta kai, kun siellä on myös tätä typen sidontaa, niin sitten pitkällä aikavälillä kiertoajan aikana tämä kannot ja muu lahopuu niin voi sitoa typpeä, mikä on sitten tärkeää myös puuston kasvulle. Hakkuutähteitähän voi jättää tai pitäisi jättää noin 30% päätehakkuualueelle. Ja sitten yhden tutkimuksen mukaan, joka on tehty Luonnonvarakeskuksessa, on todettu, että jos hakkuutähteitä jätetään 30%, niin siltikin ne negatiiviset vaikutukset kestää kyllä hyvin pitkään sitten siitä ravinnepoistumasta. Eli se ei sitten ihan riitä. Eli tätä hakkuutähteiden tai kantojen korjuun kestävyyttä voidaan arvioida tällaisilla ravinnetaseen laskelmilla. Eli siinä tehdään sellaisia budjettilaskelmia, missä otetaan huomioon alueelta poistuvat ravinteet ja sinne metsikköön tulevat ravinteet seuraavan kiertoajan aikana. Että jos se ravinnetase on negatiivinen, niin silloin voidaan ajatella, että se ei ole pitkällä aikavälillä kestävää tai sillä voi olla sitten haitallisia vaikutuksia seuraavan puusukupolven kasvuun. Et jos me ajatellaan vaikka meidän tärkeintä ravinnetta, joka on typpi, niin ne luontaiset ravinnevirrat, jos ajatellaan tulovirtoja metsään, niin ovat just laskeuman mukana semmoinen maksimi 8 kiloa hehtaarilla ehkä. Ja sitten myöskin jonkin verran typen sidonnassa meillä sammalet ja muun muassa leppä on typen sitoja kasveja, mutta määrät voidaan laskea ihan muutamaan kiloon hehtaarilla. Sammalilla noin 2 kiloa tutkimuksissa todettu. Ja nämä tulovirrat on aika pieniä, eli typpi kiertää juuri tässä biologisessa kierrossa. Eli se on maaperän orgaanisessa aineessa. Meillä on tuhansia kiloja typpeä, mutta vaan pieni osa tästä on vuosittain niin kuin puuston käytettävissä. Ja sitä tutkitaan parhaillaan, että miten tämä orgaanisen typen käyttö oikein tapahtuu, koska sitäkin tapahtuu. Aiemmin luultiin, että kaikki puiden ottama tai kasvien ottama typpi on epäorgaanista, mutta näin ei ole. Ja sitten tämä kierrossa oleva typpi sitten taas ajatuksen kautta tulee tosiaan uudelleen käyttöön, mutta tulovirrat on pieniä. Tietenkin lannoitus on sitten yksi tulovirta, mutta niin kuin tiedämme, niin typpilannoitus on Suomessa vähentynyt hurjasti, koska siitä on sitten muita negatiivisia haittavaikutuksia, varsinkin vesistöihin. Eli tärkeintä olisi pitää se siinä kierrossa, eikä sitten viedä kovin paljon metsästä pois. Ja todellakin tätä tuhkalannoitustakin sitten jonkun verran käytetään, mutta sen tuhkalannoituksen ongelma on juuri tämä, että se tuhka ei sisällä typpeä. Eli tuhkalannoitus sopii parhaiten turvemaille, että jos meillä on turvemailla metsätaloutta, niin siellä on pulaa nimenomaan fosforista ja kaaliumista, joita sitten tuhkassa on. Ja tosiaankin näissä hakkuutähteiden korjuusuosituksissa niin pyritäänkin sitten jättämään sen korjuun ulkopuolelle ne kaikista karuimmat kasvupaikat. Ihan senkin varovaisuusperiaatteen takia, koska siellä sitten karuilla paikoilla maaperästä luonnostaankin on jo pienemmät ravinnevarat. Riittääkö teidän mielestä ne nykyiset suositukset siihen, että typpi pysyy kierrossa? Kuusikon päätehakkuussahan olisi hyvä, jos hakkuutähteet levitettäisiin sinne oksatte ihan sinne hakkuualueelle joka paikkaan, eikä laitettaisi suuriin kasoihin, joissa on sitten taas omia ongelmia. Mutta usein johtuen siitä, että on kiire ja kustannussyistä, niin käytäntö on usein aika erilainen. Et jos ajatellaan ihan tätä ravinnetaloutta, niin ne olisi hyvä oksat levittää levälleen ja antaa sitten
oksien kuivua riittävän kauan, että ne kuuseneulaset varisivat. Me tiedetään niin kuin joulukuusista jo, että kuuseneulaset kyllä varisevat. Sitten männynhakkuutähteissä on vaikeampaa, kun nehän pysyy kiinni oksissa, että niitä ei sitten saa pois.